Terve kaikki, mä oon Aija Nieminen ja tässä esityksessä sukelletaan Espoon vedenalaisiin erityisyyksiin, joita Metsähallituksen meritiimi on tänä kesänä ollut kartoittamassa osana Velmoa, eli vedenalaisen meriluonnon monimuotoisuuden inventointiohjelmaa. Minulla onkin tänään ilo esitellä teille kartoituksen alustavia tuloksia. Ennen kuin mennään niihin syvemmin, niin voisin hieman kertoa omasta taustastani ja siitä, mitä Metsähallituksen meritiimi tekee. Olen siis meribiologi ja tutkimussukeltaja, ja ensikosketukseni sainkin meribiologin töihin 2011, kun olin Velmu-projektissa töissä. Ja kuvista voittekin päätellä, että töissä on ollut melkoisen kivaa. Ja tällä hetkellä mä työskentelen tosiaan Metsähallituksen meriluonnonsuojelussa erikoissuunnittelijana ja mun vastuualueena on läntinen Suomenlahti, eli Hangosta Helsinkiin noin karkeasti. Ja mitä se Metsähallitus oikein tekee merellä? Sanasta Metsähallitus ei yleensä tule merimieleen, mutta me toimimme myös siellä. Eli me kerätään ja tuotetaan tietoa vedenalaisista luontoarvoista ja pyritään parantamaan suojelualueiden tilaa erilaisilla ennallistamistoimenpiteillä. Ja aivan kuten Metsähallituksen luontopalvelut vastaa valtion suojelualueista maalla, niin se vastaa myös valtion suojelualueista ja Natura 2000-verkostosta merellä. Me toimitaan myös suojelualueiden edunvalvojina ja kehitetään meriluonnon suojelua Suomessa ja tuetaan päätöksentekijöitä meriluonnonsuojeluun liittyvissä asioissa. Suojelualueiden lisäksi Metsähallitus hallinnoi kaikkia valtion yleisiä vesialueita, ja näillä alueilla me pyritään yhteensovittamaan sitten eri toimijoiden tarpeita. No sitten mennään itse asiaan. Eli tänä kesänä tosiaan Velmun toimesta on kartoitettu Helsingin ja Espoon edustan meriluonnon arvoalueita, jotka tunnetaan paremmin nimillä Espoon erityisyydet sekä Helsingin helmet. Ja ne näkyy tuossa karttakuvassa. Ja kartoituksia on tosiaan tehty osana Velmun meriluonto 2021-kampanjaa. Ja tämä kampanja on monen eri toimijan yhteistyöponnistus. Siihen on osallistunut tai sitä toteuttavat Suomen ympäristökeskus, Metsähallitus, Luonnonvarakeskus, Geologian tutkimuskeskus, Åbo Akademi sekä Helsingin ja Espoon kaupungit. Ja tänä kesänä meillä on ollut kartoitustiimejä pääkaupunkiseudulla yhteensä 3. Ja 2 näistä liikkui veneellä ja niitä onkin voinut sitten kesäaikana bongailla. Ja sitten yksi tiimi oli niin sanottu kahluutiimi, joka sitten liikkui matalilla alueilla paikasta toiseen autolla. Ja noiden kartalla näkyvien meriluonnon arvoalueiden lisäksi tiimit on sitten kartoittaneet riuttoja, lakuuneja sekä potentiaalisia kunnostuskohteita. Ja tämän meriluontokampanjan tavoitteena onkin ollut satsata erilaisten lajien ja elinympäristöjen kartoitukseen, jotta luontoarvot ja ihmisen toiminta voidaan arvokkailla merialueilla sovittaa entistä paremmin yhteen. Ja nyt mennäänkin katsastamaan vähän tarkemmin tuota Espoon merialuetta. Ja Espoon saaristo tosiaan jakautuu 2 saaristovyöhykkeeseen, eli sisä- ja ulkosaaristoon. Ja niitä tuossa karttakuvassa erottaa tuommoinen katkoviiva. Ja sisäsaariston vesimuodostuman nimi on suvisaaristo Lauttasaari. Ja toi ulkosaaristo on sitten Helsinki-Porkkala niminen. Ja näiden molempien vesimuodostumien tila on, tai ekologinen tila on välttävä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että ihmisen vaikutus pintavesiin näillä alueilla on suuri. Ja seuraavaksi mennäänkin sitten katsomaan kaikkien noiden kartalla näkyvien kohteiden meriluontolöydöksiä. Ja mä esittelen teille joitakin uusia alueille uusia lajilöytöjä, jotka sai ainakin minut innostumaan.
Ja ensimmäisenä meillä onkin vuorossa Nuottalahden alue, joka on rannikon läheisin alue. Ja mä voisin sanoa vielä vähän tuosta ilmakuvasta, että jokaisesta alueesta on tuollainen ilmakuva. Ja noi punaiset pisteet kartalla on aiempien vuosien kartoituspisteitä. Ja jos tuommoisia kartoituspisteitä on yksittäisiä, kuten täällä näkyy, niin se tarkoittaa sitä, että ne on videointipisteitä. Eli veneestä käsin on laskettu video meren pohjaan. Ja sitten jälkikäteen on analysoitu se video ja laitettu kaikki tiedot sitten ylös. Ja sitten jos on paljon punaisia pisteitä lähekkäin, kuten täällä näkyy, niin se tarkoittaa sitä, että on tehty tuommoinen linjasukellus. Ja sukeltamalla päästään lähemmäksi semmoiseen niin kuin tarkempaan lajitietoon, kun taas sitten videoilta voidaan tunnistaa tiettyjä eliöryhmiä, kuten vaikka punaleviä. Ja tosiaan mä oon tässä mun esityksessä verrannut näitä aikaisempien kartoitusvuosien tietoja niin näitä niin kuin tämän kesän löydöksiin. Ja Nuottalahdestahan uutena tai uusina lajeina löytyi merihapsikka ja sitten haurasuvun lajeja. Ja merihapsikkahan on tämän uusimman uhanalaisuusarvion mukaan silmällä pidettävä laji. Ja semmoinen jännä juttu, että se on vielä 2000-luvun alkupuolella luokiteltu elinvoimaiseksi lajiksi. Mutta tosiaan tällä hetkellä silmällä pidettävä. Ja tosiaan alueelta löytyy myös haurakasvillisuutta. Ja se muodostaa ehkä tuommoisia selkeämpiä yhteisöjä pohjalle kuin nuo hapsikat ja haurat löytyy tosiaan tuosta oikeanpuoleisesta kuvasta. Ne näyttää pohjalle aika samanlaisilta. Ja kuten tuosta aikaisemmasta tai edellisen slaidin ilmakuvasta näkyy, niin toi alue on melko ihmispaineinen, eli kenttätiimin terveiset onkin tuolta alueelta, että ihmispaineita on paljon. Siellä on iso satama, runsaasti vesiliikennettä ja siellä sijaitsee myös Suomenojan lämpövoimalaitos ja myös vedenpuhdistuslaitos. Ja muun muassa vesirakentaminen mainitaan merihapsikan uhanalaistumisen syynä. Joten Nuottalahden alue ei sinänsä ole lajille ihanteellinen, mutta hieno ja ehkä vähän yllättäväkin löytö. Ja kertoo, että ihmispaineista huolimatta alueelta saattaa löytyä uhanalaisia lajeja. No sitten seuraava Espoon erityisyys löytyy Isovasikkasaaren itäpuolelta. Ja sieltä tosiaan löytyi alueelle 3 uutta näkinpartaislevälajia. Eli sieltä löytyi mukulanäkinpartaa, Itämeren näkinpartaa sekä karvanäkinpartaa. Ja näkinpartaiset on kookkaita viherleviä ja ne esiintyy Suomen rannikolla melko harvakseltaan. Mutta ne tarjoaa sitäkin arvokkaampia elinympäristöjä muille lajeille. Näkinpartaisia voidaan pitää tämmöisinä indikaattorilajeina, koska ne on vedenlaadun muutoksille melko herkkiä. Ja tuon luonnonvarakeskuksen mukaan ne voi toimia esimerkiksi sopivana kutualustana esimerkiksi ahvenelle. Eli niillä voi olla suurikin vaikutus sitten paikalliseen kalastoon. Ja nämä näkinpartaispohjat luokitellaan niiden kasvupaikan mukaan. Eli ne on siten vaarantuneita tai sitten silmällä pidettäviä luontotyyppejä. Ja yleisesti kenttätiimin terveiset tästä alueesta oli, että alueella on melko samea vettä ja vähänlaisesti lajeja löytyy 2 sukelluslinjalta. Ja myös tämä alue on hyvin ihmispaineinen. Sitten siirrytään Stora Hudon alueelle ja edelleen liikutaan tuolla sisäsaariston puolella.
Ja täältähän löytyy jo tunnettuja luontoarvoja melko paljon. Meillä on rakkohaurua, joka löytyy tästä kuvasta. Löytyy myös näkinpartaisleviä, mutta sitten merisykerpartaa, joka löytyy tästä kuvasta. Oli myös haurakasvillisuutta ja myös erilaisia vitoja. Tässä kuvassa ahvenvitaa. Ja kenttätiimin terveisinä oli, että tämä alue oli itse asiassa kaunista, mutta paljon oli myös ihmistoimintaa, veneitä ja mökkejä. Mutta sieltä löytyi uusina luontoarvoina vielä hapsikkasuvun lajia. Ja kuten aikaisemmin mainitsin, niin noi hapsikoiden luonnehtimat pohjat ovat myös luokiteltu silmällä pidettäviksi. Ja tuossa kuvassa näkyy kiertohapsikka, joka on helppo tunnistaa loppukesästä tuommoisista pitkistä siimamaisista ulokkeistaan. Ja sitten Granholmin alue. Ja tämä alue on osittain ulkosaaristoa. Ja täältä alueelta tämän Granholm-saaren lisäksi kartoitettiin tämä Koplan saariston alue sekä Tvijälpin saarta sekä Alskärin saaren aluetta. Ja kenttätiimin mukaan täältä löytyi melko runsaasti lajistoa, vaikkakin myös rehevöitymisen merkkejä oli jonkin verran. Ja uutena lajina alueelta löytyi murtovesisieni, ja murtovesisieni on ainoa Itämeressä esiintyvä sienieläin. Sen tyypillisiä kasvupaikkoja on tuommoiset kovahkot pohjat, kuten tuossa näkyvä kivi- tai kalliopohja, mutta näitä saattaa esiintyä myös kaislojen upposvarsilla. Ja aiempien kartoitusten perusteella alueelta on löytynyt melko paljon myös punaleviä. Ja tämä vahvistui myös sitten tämän vuoden kartoituksissa. Eli sieltä löytyi muun muassa punahelmilevää, meripunakalvoa, joka löytyy tästä ylhäältä. Sitten löytyy myös mustaluulevää, purppura ja purppuraluulevää, ja niiden edustaja löytyy tästä oikealta. Ja sen lisäksi löytyy haarukkalevää, joka kyllä näyttää aika itseltään, ja tämä levälaji on tosi helppo tunnistaa myös veden alla. Ei tarvitse laittaa mikroskoopin alle, jotta sen tunnistaa. Mutta tosiaan uhkiakin, tai uhista oli myös merkkejä, eli rehevöitymisestä sekä hapettomista pohjista. Eli oli paljon rihmamaista levää, joka sitten peitti muuta kasvillisuutta alleen, kuten tästä kuvasta hyvin näkyy. Lisäksi suolilevä on yleinen merkki rehevöitymisestä. Ja kenttätiimi pääsi myös haastattelemaan paikallista, jonka mukaan sitten alueen kalasto on muuttunut, eli nykyään saalina saa vain enimmäkseen ahventa ja lahnaa. Ja ainakin lahna on merkki rehevöitymisestä. Ja syvemmällä itse asiassa sitten kenttätiimi havaitsi tämmöistä valkeaa kalvoa. Ja tämähän on rikkibakteerin muodostamaa pohjaa. Ja se on selkeä merkki hapettomasta pohjasta. Ja tällaiset olosuhteet Itämeressä on surullisen kuuluisia, sillä hapettomissa olosuhteissa sedimenttiin kertynyt fosfori pääsee taas vapautumaan vapaaseen veteen. Ja tätä just kutsutaan sisäiseksi kuormitukseksi. Eli ei riitä, että Itämeren valuu ravinteita maalta, vaan myös sedimenttiin varastoituneet ravinteet saattavat päätyä mereen uudelleen, ja se runsastuttaa sitten rihmaleviä ja ruokkii esimerkiksi sinileviä. No sitten siirrytäänkin ulkosaariston puolelle kurkkaamaan
tämän kesän kartoituksen tuloksia. Ja mun oli nostettava sieltä meidän Itämeren hienoja kalalajeja. Ylempänä kuvassa näkyy esimerkiksi kivinilkka. Sitä ei yleisesti Suomessa syödä, eikä sitä mielletä ruokakalaksi, mutta se on tavallinen talvipilkin saalislaji. Ja Suomen ainut eläviä poikasia synnyttävä kala. Ja alemmassa kuvassa meillä on tämmöinen Itämeren merihevoseksikin kuvailtu siloneula. Tuossa kuvassa koiras itse asiassa kantaa noita mätimunia. Eli naaraat kutevat keskellä kesää yleensä heinäkuussa ja asettaa mätimunat tuohon koiraan vatsapoimuun. Koira sitten hedelmöittää munat ja kantaa niitä kolmisen viikkoa ja poikaset sitten kuoriutuu vapaaseen veteen. Ja täällä sitten löytyy muitakin uusia luontoarvoja, esimerkiksi siroruusulevä. Se on aikaisemmin ollut silmällä pidettävä laji, mutta kun kartoituksia ja etenkin sukelluksia on kertynyt, niin on huomattu, että se on itse asiassa melko yleinen ja laajalti esiintyvä laji ja tällä hetkellä luokiteltu elinvoimaiseksi, mutta aika hieno lisä kuitenkin Espoon vedenalaiseen meriluontoon, ja siroruusulevästä on tämmöinen mikroskooppikuva tuossa. Sitten tällä alueella tehtiin myös kahlupisteitä, ja ehkä hieman erikoisempia löydöksiä olivat loistovihersuti, palleroahdinparta, josta löytyy kuva tästä alhaalta, ja huopavihertupsu. Ja tosiaan mielikuvitusta ei ole säästelty, kun näitä nimiä on keksitty näille viherleville. No sitten päästään kartoituksissa tämmöiselle kauimmaiselle ulkosaariston alueelle, mikä kartoitettiin. Eli Kyyttöstä kenttätiimi lähetti semmoisia terveisiä, että siellä kasvaa todella huomattavan komeita rakkohaurukasvustoja. Ja sehän on luokiteltu myöskin silmällä pidettäväksi lajiksi. Ja yksi kesän todella hienoimpia löytöjä oli, että Kyytön alueelta löytyi uusi meriajokas esiintymä. Löytyy Kyytön pohjoispuolelta. Ja mä laitoin tuohon esimerkinomaisesti ylempi kuva on meriajokas niitystä tuolta Hangon edustalta, jossa meriajokas usein muodostaa tuommoisia monokulttuureja. Tarkoittain sitä, että siinä ei esiinny joukossa juurikaan muita seuralaislajeja. Kun taas alempi kuva on otettu Kyytöstä, ja siinä näkyy myös muita putkilokasveja meriajokkaan joukossa. Näkyy muun muassa ahvenvitaa. Ja ainakin yhden tutkimuksen perusteella seuralaislajit itse asiassa edistävät meriajokkaan menestymistä. Ja meriajokashan on yksi Itämeren avainlajeista. Ja muut lajit on siitä suoraan tai epäsuorasti riippuvaisia. Meriajokas on monin paikoin taantunut Itämeressä, etenkin välisaaristosta. Ja syitä on ainakin rehevöityminen, mutta myös rantarakentaminen ja vesiliikenne uhkaavat lajia. Metsähallitus on muun muassa viime ja tänä kesänä kunnostaneet meriajokasniittyjä siirtoistuttamalla niitä alueille, joista se on hävinnyt. Mutta nämä kunnostukset on vielä alkutekijöissä ja tarvitaan vielä paljon enemmän kokemusta ennen kuin pystytään sanomaan, että kuinka ne ovat onnistuneet. Ja vielä Kyytön alueelta löytyi uutena luontoarvona kultajouhilevä. Ja sitä itse asiassa esiintyy rannikollamme melko harvakseltaan, toisin kuin sen lähisukulajiaan jouhilevää, jota esiintyy erittäin runsaasti. Eli tästä lajista kaivattaisiin myös lisää havaintoja. No sitten siirrytään eteenpäin. Meillä on Rövaren ja Sturaherrön pohjoispuolen alueet. Eli Rövaren on tämä alempi alue ja Sturaherrö
täällä enemmän sisäsaariston puolella. Lajistolta on melko samanlaisia, joten laitoin ne tähän molemmat samalle slaidille. Ja molemmilta kohteilta löytyy uusina lajeina jo aiemmin mainittuja hauroja, hapsikoita ja näkinpartaisia. Ja toi Rövaren itse asiassa ulkosaariston edustajana oli kenttätiimin mukaan varsin hyväkuntoinen. Ja nämä molemmat kohteet toimivat myös retkisaarina, jonne kulkee kesällä päivittäin yhteysalus. Eli jos itse haluaa kurkistaa vedenalaiseen maailmaan, niin ei muuta kuin retkeilemään tuonne ja ottaa sitten vielä hyvän mielen ja uikkarit ja snorkkeli ja maskin mukaan, niin pääsee katsomaan itsekin, mitä sieltä veden alta oikein löytyy. No sitten tämmöinen vähän erikoisempi merikohde, joka ei sinänsä ole merikohde, mutta Pentalan järvi, josta ei ole yhtään aikaisempaa kartoitusta tehty. Ja Pentalan järvestä löytyi melko tavanomaista kasvillisuutta, sarakasvillisuutta, järviruokoa, lummetta, siimapalpakkoa. Siimapalpakko löytyy tästä. Täältä löytyy lumme ja sitten sarakasvillisuutta tuosta alhaalta. Mutta tämäkin paikka vähän yllätti meritiimin. Eli siellä oli erittäin paksu ja tuommoinen liejukerros. Ja vaikka vesi näytti olevan korkeintaan saappaan syvyistä, niin sinne humahti melko syvälle rintaa myöten. Ja tuossa meidän luontokartoittaja Patrick on melko syvällä liejussa. Ja sattuneesta syystä tältä alueelta ei löytynyt minkäännäköistä pohjalla kasvavaa lajia. Ja sitten viimeisenä kohteena meillä on Pentalan pohjoispuolen alue. Ja sieltä löytyi komea järviruokokasvustoa, ja järviruokohan toimii myös tärkeänä elinympäristönä kalanpoikasille. Tuossa olemassa kuvassa hauenpoikainen on siellä hyvin piilossa suojelta saalistajilta. Ja alueelta löytyy myös melko laajoja ja tiheitä mukulanäkinpartaniittyjä. Eli tuo järviruoko saattaa tämmöisiä sopivia tyhjiä laikkuja jättää ja olosuhteet siellä on aika tasaiset, joten näkinpartaisetkin saattaa siellä hyvin viihtyä. Ja myös oli paljon irtonaista rakkohaurua. Ja tuossa on esimerkki kuvasta itse Saaristomereltä. Eli se ei tarkoita sitä, että vaikka rakkohauru on vedessä vapaana pohjalla, niin se ei välttämättä ole kuollut. Se voi tarjota kasvualustan muille lajeille, kuten tuossa kasvaa viherlevää sen päällä. Mutta tämmöiset luontotyypit, rakkohaurun muodostamat irtonaiset pohjat, on tämmöisiä niin kuin puutteellisesti tunnettuja ja niiden esiintyvyydestä ei ole kattavaa tietoa. Tässä oli meidän kaikki Espoon erityisyydet. Ja seuraavaksi, jos tämä ei riittänyt sammuttamaan tiedonjanoa, niin esittelen vähän erilaisia sivuja ja kirjallisuutta, mistä sitten pystyy löytämään itsekin vähän lisätietoa vedenalaisesta maailmasta. Eli Velmun karttapalvelu tarjoaa kuvia ja videoita mereltä. Siellä on tietoa lajihavainnoista ja kartoitusmenetelmistä. Ja sinne pystyy itse laittamaan vaikka kartalle ihmistoimintoja sekä muita paineita. Ja itämeri.fi, täältä löytyy laajasti tietoa Itämerestä. Ja täältä löytyy niin veneilijöille kuin vaikka koululaisille tietoa Itämerestä. Jokaiselle jotakin. Ja sitten meiltä löytyy tämmöinen kukasyörakkolevää.com, eli tämä on Åbo Akademin tutkimus, johon myös mökkiläinen tai jos asuu lähirannassa, niin voi mennä käymään ja tutkimaan vähän, että mitä siellä rakkolevän joukossa elää
Ja tähän löytyy sitten ohjeet tuolta nettisivuilta. Ja sitten meiltä löytyy Meren aarteet-kirja, joka nykyisin on myös ruotsiksi, Havets skatkammare. Se sisältää aika lailla Velmun kartoitustietojen tuloksia yli 10 vuoden ajalta. Ja siellä on myös kivoja yksityiskohtia, muun muassa kartoittajien tarinoita kentältä. Ja sen lisäksi viime vuonna on ilmestynyt Itämeri Suomen luonnossa-kirja, joka on hieno katsaus Itämeren lajeihin, ja sitä voi hyödyntää vaikkapa lajin tunnistuksessa. Ja tänä vuonna ilmestyy myös uunituore painos, jossa sukelletaan tarkemmin ekologisesti merkittävien meriluontoalueiden pariin. Se on tämä vasemmanpuoleinen painos tässä, ja sieltä löytyy myös paljon kohteita pääkaupunkiseudulta. Ja mä haluan ainakin sanoa kiitokset meidän kesän kartoitustiimeille, että ilman heitä niin emme tietäisi, mitä siellä veden alla lymyää, eikä meillä olisi hienoja kuvia kartoituskohteilta. Joten kiitokset heille ja kiitos teille kuuntelijoille.